Mika Lehko, sinua ollaan täällä Tele2-areenalla ja kauden ensimmäinen kansainvälinen peli ohi. 0-2 tappiolla Hammarbyytä vastaan ensimmäisen jakson jälkeen ja lopulta 3-2 voitto. Miten analysoisit peliä? Joo, ehkä ne 0-2 lukemat oli vähän ruumia. Meillä oli kuitenkin niin kuin omat mahdollisuutemme ja me pystyttiin ekankin puolelle niin kuin pelaamaan sinne hyökkäys kolmannekselle asti aika hyvin organisoitu niin kuin me haluttiin ja saatiin siellä joitakin riistojakin menetyksen jälkeen aikaiseksi ja ei oltu siellä tarpeeksi tehokkaita ja rohkeita ehkä laukomaan ja menemään hyville maalipaikoille. Tai niin, välillä se voi olla rohkeutta, välillä se on vaan niin kuin pelitaidon puutetta, mutta mitä tahansa. Ja siinä tietysti tuossa lopussa sitten näkyy ehkä meidän kokeneet hyökkäyspään pelaajat, Aton, Buffalo, Oost, tuli Evanski, tuli aika niin kuin, tuoreina, aika vähän väsyneitäkin vastaan, koska ne oli kyllä joutunut tekemään paljon duunia meidän, niin kuin, meidän hyökkäysten puolustamisessa. Ja kyllähän ne tuli sitten ratkaiseen lopuksi. Vähän oltiin eka puolella vaikeuksia vastahyökkäysten kanssa, mistä tuli muutamat maalit tai muutamat tilanteet ja ainakin ensimmäinen maali. Ja siinä me saatiin sekin osa-alue kyllä paremmin kuntoon tuossa toisella puoliajalla. Parannettavaa jäi varmasti tuossa kokonaisuudessa, mutta tosi moni pelaaja sai hyviä minuutteja ja kyllä sieltä niin kokonaisuudessa mun mielestä semmoinen meidän identiteetti, mitä me ollaan treenattu ja paljon käyty läpi, niin kyllä se sieltä paistoi ja pystyttiin tekemään niitä asioita kohtuullisen hyvin, mitä ollaan aloitettu jo kotimaassa Suomen Cupissa Knistanin ja Honkavasta. Mitä mieltä olit nuorten sankareiden esitykset tänään? Siellä oli avauksessa kaksi nuorta laitapakkia, siellä Vesiaho pelasi koko pelin ja siellä oli ylätupaa. Paljon nuorta verta. Joo, vertaista ja kyllä. Kaksi peliä tässä kolmessa päivässä, eli se oli niinku järkevää niinku käyttää meidän koko laajaa miehistöä tässä hyväksi. Nämähän on niin kuin enemmän kuin isoja pelejä ja tärkeitä pelejä näille nuorille kokemattomille. Tällaisissa peleissä kokemattomille pelaajille ne saa nähdä vähän, mihin niin kuin pitää, niin kuin, missä osa-alueessa pitää kehittyä ja kuinka hyviä ehkä vastustaja on tai raakoja jossakin tilanteessa, pelitilanne nopeuksissa ja muuta. Ja pärjäsivät hyvin ja koko ajan paremmin loppuun kohti. Kyllä tuossa varsinkin 90 minuuttia Vesiaho tahko tuolla topparia. Välillä oli vähän nopeiden vastaajan kanssa niin kuin, vaikeuksissa, mutta upea niin kuin kylmäverinen suoritus ja loistavia pelin avaussyöttöjä ja kaikkea tosi iloinen monen nuoren puolesta. Läikähtikö sydämessä, kun saatiin Atom takaisin Göteborgin loukkaantumisen jälkeen? Hän pääsi kentälle kuitenkin lopussa ja syötti vielä maalin. Joo, olisiko tainnut syöttää kaksikin, mutta ainakin Buffalon maaliteko, että oli tietysti taas se parivaljakko siellä teki tuhoja aika nopeasti tahdissa, kun tulivat kentälle. Et oli totta kai ilo nähdä heidätkin kentällä, niin kuin moni muukin pelaa. Mites tästä lähdetään sitten yli huomenna Norrköping-peliin, niin mitä tulee muuttumaan? No, tuossa on takana vielä alkaa niin kuin vähemmän pelanneille tai jotka ei pelannut tänään ollenkaan, niin treenit tässä. Me tunti vielä treenataan tänään ja sen jälkeen huomenna yhdet treenit käydään peliä läpi. Tietysti tuolla sitten hotellilla analysoidaan sitä, tehdään vähän ryhmätöitä ja videokuvan kautta sitä niin kuin puidaan niitä asioita, mitä tehty hyvin ja mitä pitää parantaa. Kaksi päivää tulee peli, aika paljon eri miehiä nähdään avauksessa, mutta tossahan melkein kaikki kävi kentällä ja ei muuta kuin lähdetään hakemaan toista päänahkaa tätä Ruotsista tietysti. Kiitos, tak. Kiitos.